Nyt matkustetä sanoo terveisiä Sortavalan lapsille. No päivää, pienet ystäväseni. Päivää. Mitä sitä Sortavallaan kuuluu? Hyvää tietysti. Terveisiä hyvin paljon teille kaikille. Ja muistakaa, niin sinä Liisa siinä, ja Matti myöskin, ja myöskin Pekka. Muistakaa syödä puuronne aamuisin. Paljon terveisiä. Suomen Yleisradio ja lasten ikioma radio. Päivää, pienet ystäväseni. Päivää jälleen. Ja kun sinä kerran Esa tässä nyt olet, niin mitä jos sinä aloittaisit tämän ohjelman? Nousepa siihen nyt oikein reippaasti seisomaan tuohon ja sitten. No siirrä sitä. Liian paljon aurinkoa. Aha, no laita niin kuin mukavasti on. Noin, joko nyt on? Juu. Hyvä. Äiti kasvimaalla, raparperin alla, sammakolla koti oli kultainen. Ilvas lehti katto, alla multa matto, hirsi seinä vihreä ja puunainen. Hämärää, vihreää, sammakomielä. Lentoja heppuli porhaltaa, kumpihan kilvasen voittaa. Heppuli huimasti juokse, vaarinen mummelin luokse. Sellainen se runo oli. Ja tällainen oli myöskin meidän lastentuntimme tänään. Kiitos teille pienokaiset. Ensi torstaina jälleen tavataan ja silloin saatte kuulla satunäytelmän tarinan tuhkimosta. Kuulemiin. Hei, mun lien äänenihtuvuäppi ja haalan sämekielä. Mahtako ton lohkosääni sämekieli? Tähälläkö nää? Okta, kuekte, koloma, jälje, vihta.
Nouse, riennä suomen kieli korkealle kaikumaan. Suomen kieli, suomen mieli, niis on suoja Suomen maan. Yksi mieli, yksi kieli, Väinön kansan soinnuttaa. Nouse, riennä suomen kieli korkealle kaikumaan. Suomalaisen kuokka, aura, kyntäneet on Suomen maan. Kasvoi vehnä taikka kaura, maa on meidän Bergamaa. Kelläs täs ois äänen vuoro meidän maata johdattaa? Nouse siis sä, suomen kieli, korkealle kaikumaan. Suomalainen yksin kesti ruton näljän aikana, yksin miekallansa esti vihollisen maastansa. Suomalain siis yksin käyköön käsin ohjiin onnensa. Nouse, nouse suomen kieli korkealle kaikumaan. Äänisjärvi, Pohjanlahti, Auran rannat, Vienansuu, siin on suomalainen mahti, joka ei ole kenenkään muun. Sillä maalla sie oot vahti, älä ääntäs halveksu. Nouse, riennä suomen kieli korkealle kaikumaan. Kahtahalla on kotipaikka sulla. Toinen kehto on sekä hauta toinen. Vierahissa kuljetsa kaiken matkaa toisesta toiseen. Mutta sentään on jano sulla lentoon sallimuksen äitisi kämmeneltä pilviteille, miss oman siipes isku tietäsi aukoo. Sillä tiedät, on omaas matka yksin, kaikki muu on äitisi kämmenellä. Tahdot kaiken nälkäinen lentospiirin ohjata laitos kaukaisuuden tuon, mikä silmään siintää maiden ääret, myös arot valtamerten, taivaan tähti tunturit, kaiken mielit luonasi nähdä. Siivet pilven kylkiin arveluitta, taipaleella saat tuta kaikki tunnot. Ties on vaaksa, mutta se vaaksa määrää kohtalosjuoksun. Kuulen maanituksia, paanin huilun, pilviteiltä, jos kevätlehtoon suostut. Valkokaulaa kietonet lähteen luona nauravan neidon. Seppelpäänä kulkenet laakson juhliin, maljat juoden, juopuen. Huomenissa lähdet jälleen. Saa veres liekehtimään taistelun vaisto. Vastavoimat vaanivin huimin pyörtein tielläs kohtaat. Saat tuta tuskan nielut, päivän paiste tuokion pienet riemut. Tappion rauha. Katsot ympärillesi. Aavikoita, hiljaisuutta kuuntelet, yksinäinen
itses. Silloin näet sinä ensi kerran silmästä silmään aavikoita sielläkin. Hiljaisuutta. Askelista on veriläiket jääneet. Kaiken yllä on syvä iltarusko. Kuoleman silmä. Siivet pilven kylkiin arveluit. Kohta saavut äitisi kämmenelle. Ties on vaaksa, mutta se vaaksa kulkee outoa maata. Kuten jo kerrottiin, afrikkalainen ei ollut suinkaan Aladdinin setä, vaan mustan taikuuden harjoittaja. 40 vuotta hän oli tutkinut salatieteitä ja perehtynyt kaikenlaiseen noituuteen ja henkien manaukseen. Hän oli saanut tietää, että jossakin Kiinan sydämessä oli ihmelamppu, joka teki omistajastaan maailman rikkaimman ja mahtavimman miehen. Hän oli saanut myös paikan selville. Se oli Aladdinin kotikaupunki, ja oli tullut sinne kaukaa Afrikasta saadakseen aarteen. Mutta hän ei saanut itse noutaa lamppua. Toisen täytyy laskeutua luolaan ja tuoda lamppu ihmisten ilmoille. Sen vuoksi hän oli ottanut Aladdinin toverikseen. Hän oli aikonut kavalasti sulkea pojan luolaan heti kun lamppu olisi hänen käsissään, sillä lampun hän halusi omistaa yksin. Mutta hänen viekas suunnitelmansa oli pettänyt. Aladdin ei luovuttanutkaan hänelle lamppua. Taikuri pelkäsi, että joku vieras pääsisi salaisuuden perille. Sen vuoksi hän hautasi Aladdinin lamppuineen maan uumeniin. Hän itse sen sijaan palasi oitis Afrikkaan. Hän jätti kaiken silleen ja katosi niin kuin oli tullutkin. Taikuri oli siis poissa. Mutta miten kävi Aladdinin? Epätoivon ja kuolemantuskan vallassa hän seisoi pimeässä. Hän huusi ääneen setäänsä ja vakuutti yhä uudelleen luovuttavansa oitislampun. Kyynelet juoksivat hänen poskiaan pitkin. Mutta huuto ja valitus oli turhaa. Aladdin hapuili ympärilleen pimeässä, mutta taikuri oli loitsusanallaan sulkenut myös luolaan vievän oven. Pelon lamauttamana poika istui kylmälle porrasaskelmalle. Hänellä ei ollut mitään toivoa nähdä päivänvaloa enää. Varmaan hän saisi menehtyä tänne pimeään. 2 päivää ja 2 yötä Aladdin istui kamalassa pimeydessä. Hänellä ei ollut ruokaa eikä juomaa. 3. päivänä hän jättäytyi Jumalan huomaan. Kädet ristissä hän rukoili Allahia. Voima ja valta on vain sinulla, kaikkivaltias Jumala. Näin hän rukoili hädässään. Kun hän epätoivoisena väänteli käsiään, hän huomaamattaan hankasi velhon sormusta, joka yhä oli hänen sormessaan. Silloin hänelle yhtäkkiä ilmestyi valtavan suuri henki. Sen pää ulottui holvin kattoon, ja se oli kauhea nähdä. Henki puhui: minä olen sinun palvelijasi. Mitä sinä minulta tahdot? Olen valmis tottelemaan. Olen kaikkien palvelija, jotka kantavat herrani sormusta. Minä ja kaikki muut sormuksen henget tottelemme sinua. Mutta tuntuisi liian surulliselta kertoa kaikesta hädästä ja kurjuudesta, jota sen täytyi kestää ankaran talven kuluessa. Auringon alkaessa taas paistaa lämpöisesti, ankan poika makasi suossa kaislojen keskellä. Leivoset lauloivat, oli kaunis kevät.
Silloin se yhtäkkiä levitti siipensä, ne humisivat voimakkaammin kuin ennen ja kantoivat sitä nopeasti eteenpäin. Ja ennen kuin tiesikään, se oli suuressa puutarhassa, missä omenapuut kukkivat ja sireenit tuoksuivat ojennellen pitkiä vihreitä oksiaan alas kiemurtelevia kanavia kohti. Oi, täällä oli kaunista ja keväisen raikasta. Ja tiheiköstä juuri hänen edestään tuli 3 kaunista valkoista joutsenta. Ne pöyhistivät sulkiaan ja liukuivat kevyesti vedessä. Ankanpoikainen tunsi komeat eläimet ja sen valtasi kumma surumielisyys. Minä lennän noiden kuninkaallisten lintujen luo. Ne nokkivat kyllä varmaan minut kuoliaaksi, koska rohkenen lähestyä niitä, vaikka olen näin ruma. Mutta yhden tekevää. Parempi saada surmansa niiden iskusta kuin olla sorsien nypittävänä, kanojen nokittavana, palvelustytön potkittavana ja kokea kurjuutta talvella. Ja se lensi veteen ja ui komeita joutsenia kohti. Nähdessään ankanpojan, ne lensivät humisevin siiveniskuin vastaan. Surmatkaa minut vain, sanoi lintu poloinen ja taivutti päänsä vedenpintaan odottaen kuolemaa. Mutta mitä se näkikään kirkkaassa vedessä? Se näki oman kuvansa. Mutta siinä ei ollutkaan enää kömpelö, tummanharmaa lintu, ruma ja inhottava. Ei, se itse oli joutsen. Ei haittaa, vaikka onkin syntynyt ankkatarhassa, kunhan vain on hautunut joutsenen munassa. Se oikein iloitsi vaivoista ja vastuksista, joita oli kokenut. Nyt se vasta osasi antaa arvoa onnelle ja kauneudelle, joka sitä odotti. Ja isot joutsenet uivat sen ympärille ja siveilivät sitä nokallaan. Puutarhaan tuli muutamia pikkulapsia. He heittivät leipää ja jyviä veteen ja pienin huusi. Tuolla on uusi! Toiset lapset riemuitsivat mukana. Niin on, tänne on tullut uusi! Ja he taputtivat käsiään ja hyppivät ja juoksivat hakemaan isää ja äitiä ja veteen viskattiin leipää ja leivoksia ja kaikki sanoivat... Uusi on kaunein. Kylläpä se onkin nuori ja kaunis. Ja vanhat joutsenet kumarsivat sille. Silloin sitä alkoi ujostuttaa ja se pisti päänsä siiven alle eikä tiennyt kuinka olisi ollut. Se oli hyvin onnellinen, mutta ei vähäkään ylpeä, sillä hyvä sydän ei tule koskaan ylpeäksi. Se muisteli, miten sitä oli ahdisteltu ja halveksittu, ja nyt se kuuli kaikkien sanovan, että se oli noista kauniista linnuista kaikkein kaunein. Ja sireenit taivuttivat oksansa veteen sen puoleen, ja aurinko paistoi lempeästi. Silloin humisivat sen sulat, notkea kaula kohosi, ja sydämestään se riemuitsi. Näin suuresta onnesta en osannut uneksiakaan ollessani ruma ankanpoikainen. Halli oli iltavalaistuksessa hämärä. Veera alkoi nousta portaita puristaen pientä posliinineekeriä kädessään. Hän kulki hitaasti, koska hänen jalkansa olivat yhtäkkiä ruvenneet tuntumaan kovin väsyneiltä. Vaan yksi pieni neekeripoika ei kestänyt yksinään. Kuinka se päättyikään? Hän naimaan lähti. Naimisiin? Omituista. Kuinka hänestä yhtäkkiä tuntui, kuinka Hugo olisi talossa? Tunne oli hyvin voimakas. Niin, Hugo odotti häntä ylhäällä. Veera puhui itselleen. Älä ole hullu. Olet niin väsynyt, että kuvittelet mitä mahdottomimpia asioita. Hitaasti ylös portaita. Portaiden huipulla jotakin putosi hänen kädestään aiheuttaen tuskin kuultavaa melua pehmeällä matolla. Hän ei huomannut, että oli pudottanut revolverin. Hän tajusi vain puristavansa pientä posliinineekeriä. Kuinka hiljainen talo olikaan. Ja kuitenkaan se ei näyttänyt tyhjältä. Hugo oli yläkerrassa odottamassa häntä. Vaan yksi pieni neekeripoika ei kestänyt yksinään. Miten viimeinen se kuuluikaan?
jotakin naimisiin menosta, tai oliko siinä jostakin muusta? Hän oli tullut huoneensa ovelle. Hugo oli sisällä odottamassa. Hän oli aivan varma. Hän avasi oven ja hengähti syvään. Mitä riippui katossa olevasta koukusta? Köysi, jossa oli jo valmiiksi solmu. Ja tuoli, jolle voi nousta ja jonka voi potkaista sitten pois. Hugo tahtoi sitä. Ja tosiaankin, runon viimeinen sää kuului. Hän meni, hirtti itsensä, ei jäljellä yhtäkään. Pieni posliinineekeri putosi hänen kädestään. Se vieri huomaamatta lattialle ja murskautui vasten uunin ristikkoa. Vera siirtyi itse tiedottomasti eteenpäin. Tämä oli loppu. Tässä, missä kylmä kostea käsi, tietysti Sirilin käsi, oli koskettanut hänen kaulaansa. Voi tuida kalliolle, Siril. Hän kiipesi tuolille, tuijottaen eteensä kuin unissa kulkija. Hän sovitti köyden silmukan kaulaansa. Hugo oli vieressä katsomassa, että hän teki niin kuin piti. Hän potkaisi pois tuolin.